25-vuotiaisten valmistuva urheilumies nuori nainen Jyväskylästä. Ja narrastaa lisäpainoja toistelevan vetoa ja on tehnyt niissä useita Suomen ennätyksiä. Hän on kova haastamaan ja asettamaan tavoitteita itsellensä. Kiitos Johanna. Kolmantena Sara Mia Liljedahl. Sara Mia 23-vuotias naisen alku Hämeenlinnasta. Hän on ammatiltaan lisensoitu kuntosali, hyvinvointi sekä ravintovalmentaja sekä personal trainer. Hän opiskelee myös ravitsemustieteitä ja haaveenaan on vielä saada ravitsemusterapeutin pätevyys. Sara Mia on sporttinen, energinen ja positiivinen, vähän niin kuin Fitlehtikin. Mitä olette mieltä? Neljäntenä lavalle asuu Kiira Koskela. Hän on 23-vuotias energinen personal trainer ja ravintovalmentaja Hyvinkäällä. Kiiran lapsuus oli erittäin aktiivinen ja harrasti kilpauintia SM-tasolla. Hymy on Kiiran valttikortti ja se näkyy jokaisena päivänä. Ja seuraavana lavalla on Hanne Hämäläinen numerolla 5. Hän tulee Joensuusta, 22-vuotias fysioterapeutti ja entinen taitoluistelija. Hän on tanssinut ja treenaa nykyään kuntosalitreeniä. Hän on ollut fitnessmalli 2014 kisassa 10 parhaan joukossa. Numero 6 on Venla Pellikka. Venla on 172 senttiä pitkä. Ja harrastaa jalkapalloa sekä kuntosalia. Energisyydellä ja iloisella hymyllä tuo kuviin liikettä ja meininkiä. Numerolla 7, Noora Pitkänen. 21 vuotta, 161 senttimetriä. Hän opiskelee Suomen urheiluopistolla Vierumäellä ja pitäisi valmistua keväällä liikuntaneuvojaksi ja samalla suorittaa personal trainer -sertifikaatti. Urheilulajin tausta löytyy toisesta kodista, eli jäähallilta. Hän on entinen maajoukkuetason taitoluistelija ja on oikein iloista tästä kyseisestä kilpailusta. Numerolla 8 on Veera Kesälä. Veeran 18-vuotias sporttinen tyttö Salosta. Pituutta hänellä on 174 senttimetriä. Hän on harrastanut yleisurheilua noin 13 vuotta ja urheilu on muutenkin lähellä sydäntä. Hän on kilpailut yleisurheilussa SM-tasolla, mutta loukkaantumisten ja Uuden-Seelannin vaihto-oppilasvuoden jälkeen on nyt taas palailemassa takaisin Suomen kilpakentille. Numero 9 on tälle lavalle tuskin tuntematon persona, eli Hanna Robo. Hanna on 29-vuotias elämäntapa sporttaja ja rakastaa olla monessa mukana. Erityisesti rakkaana lajina on fitness sport, jossa nauttii myös kilpailemisesta. Hän saa energiaa, kun pääsee esiintymään eikä pelkää hullutella kameran edessä. Hänellä on pituutta 166 senttimetriä. Kilpailija numero 10 on Iisa Smed. Hän on tulee Vaasasta. Ja yleisurheilua hän on harrastanut 10 vuotta päälajinaan 100 metrin aidat. Hän on voittanut 2 bronssia ja viime vuonna oli 5. ikäluokassaan. Treenaa aktiivisesti yleisurheilua ja myös zumbaa tanssii kerran viikossa. Iisa on 173 senttiä pitkä. Iisa kuvailee itseään energisenä, iloisena ja määrätietoisena tyttönä. Ja otetaan vielä kerran kaikki tytön sieltä lavalle. Numerolla 1 Sara Nikulainen, numerolla 2 Johanna Tupamäki, 3 Sara Mia Liedahl, 4 Kiira Koskela, 5 Hanne Hämäläinen, 6 Venla Pellikka, 7 Noora Pitkänen, 8 Veera Kesälä, 9 Hanna Ropo ja 10 Iisa Smed. Hyvä yleisö, raikuvat aplodit.
siis kansimalli kinaristeille. Ja huomenna on tuo kyseinen finaali sitten käydään täällä sitten Helsinki 2016 tapahtumassa. Kiitos.